No juu, det var just den här låten, tai siis just Tästyge, joka soi aina kun sisään Slotgårdin kannettiin September-tallen. Siis tää syysmänty, tai syyskuun mänty. Ai, tää vaan se Fredin Styge Butterfly. No ja oikeastaan molemmat, koska tietysti piti olla bailumusaa jokaiseen makuun. Juhlat olivat tietysti valtavat, tai ainakin vaikuttavat, vai kuinka linnan herra ja liikemies Freddy Fogelberg? No helvetti, jos mä sanon, että täällä oli välillä yli 1000 vierasta, ehkä enemmänkin. Ja sit vielä kaikki kylänväki ja muu roskaporukka, kun kurkki ikkunasta sisään, niin ei voi olla, että meitä oli parhaimmillaan 2000. No vaan eso. Tupa turvoksissa kuin Tenkasen keikalla. No älä nyt sotke niitä kiemuroita tällaiseen todelliseen kulttuurivallankumoukselliseen juhlatilaisuuteen. Eli tämä Höstfest-tapahtuma järjestetään jo 100. kerran täällä Söderskogin Slotgårdin kartanolinnan juhlavaloin koristellussa puutarhassa. Sekä tietysti kutsuvieraille on oma tilaisuutensa päärakennuksen juhlasalissa. Mä olen matkaemäntä ja erikoisjuontaja Tarja Loponen ja yhdessä kollegoiden eli Arnen, Ollin ja Jöstan kanssa vierailemme tänään. Toivon mukaan kutsuvieraina täällä liikemies ja linnanherra Freddy Fogelströmin sukukartanon syysjuhlissa. Eikä näistä drinksuus vaan ole mitään vettä väkevämpää, kun mulla on keikka Kikkilässä siellä entisen T-kaupan tiloissa Lintilän Mape autokorjaamo avajaisessa. Mä olin viime viikon loppuun spuglannut Seppälän Masa hanuriin. Tai siihen haitarikoteloon kesken keikan, kun jengi tarjosi vuoron perään Salmariin ja Top Teniin, missä on 10 eri prenkkuu, että muut meni jalat alta jo ennen valomerkkiä. Kau. Tai mä heitin ekan keikan kerran selällään, niin kuin mummo vainaa kertoi, kun se esitti aikoinaan Stadin kuppiloissa sitä 7 hunnun tanssia. Vaikka ei niitä huntuja ollut kuin 4, mutta se nyt ei ketään kuulemma häirinyt. Se olisi ollut sama, vaikka niitä huntuja olisi ollut vain 1. Oot sä vekslannut sun lavakostyymiä? Vai missä sä pidät huntua päällä? Ei, kun mun mummo esitti aikoinaan hulvatonta huntutanssia Helsingin ravintoloissa. Siis joskus jo ennen sotia. Mut vielä 70-luvun saattoi joku Stenberg Stiku tai Kuppaharju Habat sungata siellä kartsalla meidän fönsterialla, että baby come back, kun se oli perkeleen suositus se mummon ravintolashow. Harmaa rodullisessa villakangaspuvun takissaan Julien Leroy slipoverissaan ja Katten Höyt kauluspaidassaan sekä huolettoman siisteissä herneenvihreissä Hilfe Heinz housuissaan ja viinipunaisissa Jack in the Box polvisukissaan sekä loafer kooma kengissään, joiden erikoisuutena suuri messinkisolki on sijoitettu kengän ulkoreunalle eikä päälle kuten muissa weekend-malliston kengissä. Illan isäntä erottuu edukseen jo pelkän pukeutumisensa puolesta vieraistaan. Ohjelman ensimmäisen 10 minuutin aikana General Manager Fogelström sytyttää kultaisella Seahorse-sytyttimellään jo 4. Phantom-savukkeen. Ja antaa savun leijailla hiljaa sieraimistaan ulos ryhtyessään muistelemaan lapsuutensa kesiä täällä Slotgårdissa. Mä poltin välillä myös snagaa, tai piippua, mutta mulla palo nenä, koska se on Fogelin suvulla ollut aina näin pitkään, ganska long cleaver, jos oot se ja juu. Mutta tässä, missä me nyt seistään suunnilleen tämän vanhan vaahterapuun alla, niin tähän on haudattu Slotgårdin ruhtinatar Veronika, mun tädin kissa, jota mä vihasin, sitä kun se raapi rikki mun sukkahousut, kun siihen aikaan 70-luvulla pojilla piti olla sukkahousut, ja sitten tietysti joku shortsi tai lyhyt lahkinen zimmaripöksy sen päällä. 70-luvulla vai? Ja vitut! Ehkä suomenruottalaisen runkmanel on vielä nykyisinkin sukkikset samettihousujalla, mutta ei muilla. Ei ainakaan miehillä. Mitä selvettiin täällä nyt mesota? Marska lupauksista on huolimatta ruvennut ryyppäämään. Mitä sä oot dokannut? En mitään. Sehän tässä pistää mut hyppimään seinille. Niin joo. Sunkka voi todistaa, että mä oon väärässä. Missä? Vai onks sulla tällä hetkellä sukkahousut siihen verkkareiden alla? Siis mulla on. Niin. Ei tietenkään. Siis Arska on vaan juntia. Siis tiedostamaton tolvana ja pölvästi. Et se ei ymmärrä mitään.
mitään tyylitajusta tai todellisen herrasmiehen pukeutumisohjeesta, kun sulla on aina noin haisevat ratikkakuskin rievut päällä. Peset sä niitä ikinä? No en tietenkään. Nää on jo lähes legendaariset liikennelaitoksen loppuun kulutetut kunniatamineet, eli niin sanotut kymppikuteet. Ai jaa, maksaks noin kympin vai? Nyt pehtori pitää turpansa kiinni. Rauhoitus nyt. Mä oisit tollaset golfousut jalas hyvin hiljaa. Siis ihan oikeesti älä Fredi ärsytä mua. Vai oisko Ollilla ollut mitä Snadik Nybendalia tähän hillittämään vitutukseen? Älä anna vaan mitään. Lohduttomaan luomisen tuskaan. Ei, joten ollenkaan oteta nyt tänään. Kun koko ajan tuntuu, että olis niinku sateenkaaren väärässä päässä. Wrong end of the rainbow ja sama ruotti. No, niin. Kato mitä mulla on täällä. Me Ollin tai isännöitsijä Granströmin kanssa pääsimme äsken seuraamaan, miten valtavilla puskutraktoreilla puutarhaan jo aiemmin tuotu syysmänty nostettiin pystyyn niin, että heilahti. Kovin kauan siinä ei nokka tuhissu, kun tuuhealatvainen ja paksurunkoinen petäjä oli omalla paikallaan, kuten jo kymmeniä kertoja aikaisemminkin. Tätä juhlaahan on vietetty jo 100 vuoden ajan täällä Slotgårdin linnassa, vai kuinka linnanvouti Kurt Häverinen? No joo, kyllä joo. Mä luulen, että voisi olla jo 101. kerta. No niin. Koska ekat bileet oli mun muistaakseni, tai siis mulle on kerrottu, että ne kaikkein ensimmäiset kekkerit oli vuonna 1901. Vai muistaaks muna, Petteri, että se olisi ollut joku toinen vuosi? Joku on ruikkinut jotain smäidää mun farkkusortselle, perkulee. Tää ei lähe ees pesussa vekeet. Arvaa kyrpiiks mua tällainen tyhnäpaakku tai mikäli ei mälli mun haarojen välissä. No mikä sen Ja tätä on täällä sisäpuolellakin. Mälliä. Et onks tää nyt omasta taikatuutista tullut? Yäk mitä möhnää. No, muna Petteri on mun oikein hyvä apumies ja yhdessä niin tehdään täällä näitä hommia, kun kartanossa ei pysyvästi asu muuta kuin me. Ja sitten keittäjä Caroline Zitzenburg ja Zetterberg Hansson. Arvaas, mistä se tulee, se muna, Petteri. No, en kyllä yhtään osaa. Tai mä en ole varma, että haluanko edes arvata tai tietää. No, kun mä tykkään munasta. Ennen kuin meillä oli oma kanala tai täällä Slotgårdissa pidettiin kanoja, niin mulla oli oma suosikkikana nimeltä Peter Pimppinella. Kana vai? Siitä tuli sit mulle se lempinimi Petteri. Ja voi olla, että jonkun mielestä niin kuin esimerkiksi Kurtin tai ton Kurtsun, niin mulla on aika muhkea muna itselläkin. Siis tää plömpörö tai hirmu kanki, kun niin se ainakin välillä väittää, kun Kurtsun kulli on näin pieni, kuule, niin söpö, mutta siis ihan älyttömän spädän pituinen. No, en mä mitään ruusutarhaa sulle luvannutkaan, että nyt oot poika hiljaa. Silmäillessäni syvemmälle kutu onkaluun tunsin, kuinka lederflöyttini kangistui ja synnin siima suorana syvennyin testaamaan pörröistä pesää kuin kiima, Petteri tai turpa ruisku. Kellit kipinöiden heruttelin humppatukan listerilokerosta kostean kelin voiteet, jonka jälkeen toimitimme niin sanotun vatsanahkan venyttämisen ja vierihoidon vielä lukemattomia kertoja. Huilasin hemputusvärkki hellänä mahlakainalon kupeessa, mutta jo pian pääsimme Patongin kanssa mukaan taas entistä kiihkeämpiin kaksin taisteluihin. Kirjoita ja kerro, kuinka koeläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun ystäviesi elämään osoitteella Radio Mafia, Koeläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Seikkailujanne seuratessa onnistuvat kunnon orgiatkin huomattavasti hilpeämmin. Ja jopa kaiken omin silmin nähnyt heterojuntti tietää tulleensa tyydytetyksi, vaikka mammalla olisi haarukka hillossa, eli hullut päivät ja verenluovutus. Okei, ja nyt jaha, tulee vähän pientä välipalaa, kiitos, kun pojat, tai Kurt ja Peter, kuskaa meille cocktailkärryssä safkaa. Joo, isot kärryt. Joo, voitte jättää se kärry siihen kalliolle. Joo, tähän vai? Voi tänne jo. No siihen johonkin vai. Jos alkaa satama, niin nämä kakkaraapuniitit voi kastua. Siis anteeksi, mut onko se Haverisen Kurre? Älä vaan sano, että lievästä. Siis mun koulukavereita. Lievällä lukiosta. Ei lievällä lukiosta, vaan Loukunkankaan lyseosta. Joo. Ja sit me tarvittiin olla maanmittausapulaisena yhtenä kesänä. Joo, sä olitsin parakis, kun sulla oli siellä se bunkka. Tai pehmeä patio. Joo. Oli Tarjalla varmasti. Oikein sinne saanut tulla, kun pomot vaan ja sitten
kunnan arkkitehti Axelsson. Joo, se kauhea Kalle Axelsson. Siis, sä muistat varmaan, kun oltiin mittaamassa ekaa kertaa Kyrvänkallion kaltevuutta, että voiko sinne ryhtyä rakentamaan jäähallia. Niin Kalle Axelsson kiipesi mun perässä ylös kalliolle. Ja mitä lieli meinannut sit siinä mun kanssa ryhtyä muhinoimaan, kun mä olin jo 70-luvulla ikäisekseni hyvin kehittynyt. Kyllä, Kallekin. Siis mä en ole ikinä nähnyt sellaista jorttia, en ikinä. Kuule, tässä on Muna Petteri, mun apulainen, ja tää on nyt Tarja, kenestä mä oon kertonut. Se kenelle on porttikielto sinne poikakouluun. Joo, mutta siis se johtuu vaan väärinkäsityksestä, kun mä en sitä italian kielen opettajan Romano Campuccini kikkeliä koskaan kovettanut tai kynsilakalla lakanut punaiseksi koppuraksi, kun se teki sen ihan itse. Tästä voisi saada fisua tästä lätäköstä, tästä vai? Onko tämä joku suihkualas? Puutarha lammikko. Mä en tiedä. Tietääks Kurre, mikä helvetin lammikko tää on? No tää on Okelbergin Kroppölen kalakeisarin Tage Tettermanin fisksumpan, eli kalasumppu, mut ei siinä enää kalaa ollut moneen vuoteen, kun Tage muutti Hesaan. No juu, sitä mä muistelin. Kun oltiin täällä kesällä ja istuttiin skeidalla tai paskalla Shethär tossa penkillä. Ja reunalta kustiin tonne altaaseen. Ja Hermanssonin Hasse oli saanut Fatsilta lahjaksi mikroauton. No niin, vettä sinä liitteraastakin. Joo, just on. Että siitä piti testata, vaikka täällä oli silloinkin juhlat ja kaikilla rokoko-ajan vaatteet ja perukit päässä. Joo, alles klart. Ja mä sain käyttää kävelykeppiä ja sit mulla oli Tant Gunvorin teatterikiikarit ja joku kassi kädessä. Tietysti kun oltiin juhlimassa, me innostettiin mun serkun Mossen, Måns Fogelströmin kanssa hyppimään tonne altaaseen, mihin me oltiin kustu ja paskannettu, kun vähän innostettiin liikaa, et se olisi kannattanut jättää kyllä väliin. Siis milloin tää tapahtui? No eikö se ollut viime kesänä, tai siis toissa kesänä? Joo, ja mua tietysti isänlöitsijänä ja nimenomaan suomenruotsalaisena isänlöitsijänä ja entisenä keikkamuusikkona ja musajussina, niin aika vitusti kiinnostaa just tällainen diskotoiminta. Tai kansanmusa, mitä täälläkin kuulee, vaikka illalla täällä soi kuulemma soul. Ajaa, en tiedä. Mikä se mukavan tuntunen ja miehenkin päin Karoliina katos, vai mikä se sisäkön nimi? Oliko se Karoliina? Oli. Karoliina Sitsenburg Zetterberg Hansson. Mutta ei jakkojen kanssa tuu touhuttua, kun meillä on Kurtson kanssa kauhea kiire. Joo, mä oon huomannut, mutta missä se Karoliina sanoi, että se esittelee sitä se laulutaito? Se puhuu jostain Pirun kalliosta. Niin, tuolla Himmelsbergetillä. Niin. Tai ämmät sanoo sitä Pirun kallioksi. Tästä on puoli kilsaa enintään. Että jos polkuu pitkin oikaiset, niin tästä joku parisataa metriä. No niin, ja se laulu kuuluu tänne asti, kun Karoliina oikein kunnolla rupeaa kiekumaan. Se meidän keittäjä. Entäs tää riimukirjoitus ja nämä omituiset koukerot kalliossa ja kivissä ympäri puutarhaa, onks nää kuinka vanhoja? No me Kyrren kanssa piirrettiin niitä nyt tänä kesänä. Joo. Kun maalattiin toi huvimaja psykedeellisellä väreillä, ganska nettellä hör. Kun me Pellen mun sirkun kanssa omistetaan tää ja molemmat ollaan sopivasti kreisejä, niin kuin sanotaan, vaikka Pelle on kreisimpi. Kun jos mä oon aika helvetin kreisi, niin Pelle on välillä täys idiootti. Mutta tänne Lindbergetin Tuulikallion rantaan mun esi-isät tuli pikku laivoilla. No, små fartyg. Joo, joskus 1774, 1774 tai niillä paikkeilla. Ja ryhtyivät heti keräämään rakennusmiehiä kunnon talkoisiin. Rediga, myöskeleessa Karar. Että saatiin tää kartanolina pystyy vielä samana vuonna, koska syksyllä oli tapana pitää tanssiaiset ja sellaisesta perinteistä ei mielellään luovuttu. Niin kuin ei luovuta vieläkään. Tää alue oli silloin osittain veden peitossa, toisin kuin nyt kun tää on peltoa, mitä kyläläiset käy viljelemässä ihan niin kuin ennenkin. Ja puutarhasta kerätään omenat ja eestin viikunat ja todella maukkaat luumut, mitä täällä kasvoi jo på 1700-talet.
Ja edes kokeet tsekattais toi teltta, että pitääks se sadetta, kun kohta tulee taas vodaa taivaan täydet. Joo, mutta en mä sponssaa sun ja sun taustabändin dokaamista, kun Masaki oli niin posket täynnä ja pää punaisena, että ihan pahaa teki. Ollin kanssa voisitte muutenkin miettiä sitä nenävalkaisukuuria ennen ohjelmantekotiimin ulkomaan matkaa, siis Arska ihan vakavasti. Joo, joo, totta kai. Hyvä, hyvä. Heti huomenna alkaa perkeleen tiukka ja tipaton syyskuun jälkimmäinen puolisko. Huomenna? Niin, tai viimeistään ylihuomeen, kun huomenna on ne Saikun tai Sairasen Klesan puutarhajuhlat Malmilla. Nekin vielä. Et mä melkein väittäisin, että siellä on mahtavampi meno kuin täällä tänään. Tosin mä tuun illalta yöllä viimeistään tsekkaa tämän tilanteen, jos Fogelille sopii. Siis se, että me tullaan bändin kanssa kuokkimaan tänne kotibileisiin, kun mä en oo tota höskää vielä edes nähnyt sisältä ollenkaan. Ai mitä höskää? Meinaat sä Slotgordin kartanoa vai? No joo, joo. Mä en usko, että sinne voidaan sua edes konduktöörin kamppeissa päästä sisään. Mitä? Ei. Kun se on kutsutilaisuus ja korteissa luki tumma puku ja dameilla juhla Leninki. Ja musta, likainen puku. Niin, ja joku kimaltava koru kaulassa. Perkele hei, ei nää mitkään konduktöörin kamppeet oo. Kun tää on liikennelaitoksen juhlapuku ja tällaisessa vaunuhallin vuoromestari ja ylityöpäällikkö Vihavainen on ollut linnassakin. No sen mä uskon, mut eiks siinä on yleensä raidat? No, en mä siitä kyllä muista, mut sen mä muistan, kun te kiipäsitte Kinnunkaloon Kemppisen Pasi ja sen Jukiksen kanssa ja että sitten pääsi pois sieltä ennen kuin sun sukkahousista saitte sitten taiteutuni lasson ja heitettyä sen puun otsaan. Joo, ja onneksi oli itä-saksalaiset kyyri- ja sukkahousut uskomattoman vahvat ja kestävät, kuumassakin pestävät ja valmiiksi jo vitue haisevat, että päästiin ylös sieltä kuopasta tai kallion kolosta. Tässä on aika lähellä paikkaa nimeltään Monttu. Mä en tiedä, mitä se on ruotsiksi, koska se on aina vaan ollut Monttu, ja me mentiin mun kimafrennin Karulan kanssa kerran sinne piiloon. Joo. Kun kyllästyttiin muihin tyyppeihin, kun täällä oli bailut. Eikä sit perkele päästy pois sieltä Montusta, kun kerrotaan, että jo Partomertaale, siis 1800-luvulla sinne sudenkuoppaan oli pudonnut joku kuninkaan vouti tai tsaarin kuriiri. Ja me löydettiin Karulan kanssa se pääkallo ja pari luuta, tai Karula löysi, sillä välin kun mä yritin mun Mobira Citymanilla soittaa himaan. Mutta ei ollut kenttää. Et lopuksi piti sitten riisua vaatteja ja duunata köysi, että onneksi mulla oli alushousuja, ne Caribbean Queen sukkahousushortsit, mitkä venyy ja paukkuu, mutta ei katkea. Et niiden avulla me päästiin myöskin ylös. Voi hitsi pimpeli, kun joku ottais mut kerran, niin kuin ihan tosissaan, huokaili hauskan miehen maineestaan huolestunut ilmaviulun Suomen mestari ja Radiomafian työllistämisohjelman toteutuksesta vastaava Pauli. Arvaa mitä? Mä pystyn nuolasemaan kielellä mun omaa otsaa, riemuitsi rajun rockmenneisyytensä muilta hyvin salannut Tero. Pojat, mä olisin kanavan tilanteesta vähintäänkin huolissani, mikäli ei josta joukkoineen jaksaisi yllättää iloisesti viikosta toiseen koeläinpuisto-ohjelmallaan. Siinä on sitä menemisen meininkiä, mietti vuosilomaltaan vielä entistäkin väsyneempänä töihin palannut kanavapäällikkö Jackie. Radiomafian ykköstykki ystävineen äänessä aina lauantai-iltaisin kello 20 reikä. Ja koe-eläinpuiston komeat uusinnat sunnuntaisin ilta 10:00 vain valveltuneille. Ja arvaa Kurtsu mitä? No niin. Kösta lupas mulle nimmarin ja arvaa mihin? No mihin? Sus laba vai? Mulle ei ois oma höijäriin niin mahtunut edes mitä muuta heille? Kuin se lempinimi Kiede. No mä en oo kenenkään slabaa luvannut nimmaria kirjoittaa, että Peten kanssa oli puhetta jostain koe-eläinpuisto kansiosta. Meillä on Slotgårdissa yli 200 vuotta vanha vieraskirja. Se on jo vanha. Se on ganska fin gästbok. Ja väitetään, että sekä Ruotsin kuningas että Venäjän tsaari olisi kirjoittaneet vieraskirjaan jonkun värssyn. Peräkkäin vai? Toinen etusivulle ja toinen sitten takasivulle, kun se kirjan kääntää ympäri ja aloittaa toisesta päästä. Just. No jaa. Ne kirjoitukset on kyllä hävinneet tai haihtuneet kuin Pieru Saharaan, koska se musta oli siihen aikaan jotain mustikkaa tai punajuurta tai pimppinellä ruusun terälehdistä duunattu. Ja kerrotaan, että Venäjän nuori tsaari Sergei olisi kartanolinnan puutarhassa rakastunut ensisilmäyksellä suureen hopeapajuun, joka sijaitsi suunnilleen tässä tämän nuotion kohdalla.
ja kartanonomistajan rouva Frederika Fogelström av Kukkelberg sahotti hopeapajun poikki ja se pakattiin suuren matkalaukkuun. Ja kun tsaari saapui sitten Pariisiin ja paljastui, että kyseessä on huijari, koska Sergei ei ollut mikään tsaari ollenkaan, vaan pelkkä hanttapuli ja humpukkimaakari, mutta kyllä komea kavalieri, niin Frederika päätti antaa anteeksi ja vielä samana kesänä istutettiin toinen hopeapaju, joka kasvaa edelleen tai on ainakin pystyssä pääportin vieressä, poliisimestari Robin Fogelströmin muistomerkin ja patsaan lähellä. Mitäs tällainen piristysaine tai virvoitusjuomapullo maksaa? Onks tää alista vai herbaa? Näytäs. Joo, toi on herbaa. Se tekee kurbaa, niin kuin täällä Söderskogissa sanotaan. Joo, ja mitäs tää iloliemilekkeri maksaa? Markan vai? Ei, kun Femman tai Feposen. Aha. Kun sekin on vielä aika halpa hinta herbalikööripullosta. No, montaks sulle ne toi, jos mä otan ne kaikki? No, sit saat kassin kaupan päälle. Olkaa sinne päälle. Mulla on näitä esanssipulloja yhteensä 86. Ja tässä on muitakin makuja kuin herba tai tää yrtti. Tässä on esimerkiksi banaanisuklaa minttu esanssi. Ja tää on toi kossu vissy, mut ei tässä ole muuta kuin vissy. Ai vittu, nää on jotain mausteita tai makuaineita ilman alkoholia vaan. Kartanon linnan pohjoissiipi tuhoutui suuressa tulipalossa Schutonrennettinie siis 1799 vain viikko Gustavsbergin linnoituksen palon jälkeen. Joten arvailuja palon sytyttäjästä liikkui paljon kyläläisten keskuudessa. Joku oli muka nähnyt jotain, ja joku toinen kuullut, ja joku kolmas tiesi tai tunsi henkilöitä, jotka olivat olleet mukana kantamassa lamppuöljytynnyreitä, joilla tulipalot oli tutkimusten mukaan sytytetty. Ja kun pisteen niin päällä, kartanon hovisäveltäjä Henrik Henkka Hattelmala viimeisteli vielä tulipaloyönä säveltäjän kammiossa Onneksi Eteläsiivessä Slotboardin valssia, joka kanta esitettiin seuraavana päivänä Savoavilla raunioilla, eikä teosta sen jälkeen enää sattuneesta syystä ole koskaan esitetty. Niin tai ohi menne, tossa joku mainitsi, että teillä olisi Jannikan kanssa mennyt vääniks, tai siis poikki se seurustelu. No juu, mutta se katuu sitä jo tällä hetkellä, että piti nostaa helvetimoinen mekkala, kun ei me Karulan kanssa oltu edes alasti tai ilman vaatteita. Että vähän vaan petskaria avattiin, että siinä ei ollut romantiikasta tietoakaan. Että se oli vaan nopea eläimellinen pikkuspurtti. No mut nehän just on niitä parhaita pökkäsyjä, niin kuin kartanoherra hyvin tietää. Tiedätkö? Mulla oli jo teidän isän kanssa aikoinaan juttua tästä samasta aiheesta, ja onko se teidän veli se Wilhelm tai Ville? Ville on mun hetkinen pikkuserkku, smokisiin, juu. Ai pikkuserkku? Ei uskos, kun ei se sieltä ole ainakaan pikkunen, kun mun vehkeen vieressä oli kauheen kokonen, kun vertailtiin niitä vierekkäin. No juu, Ville on aika kookas, tai se on iso kundi. Mä Fredille ajattelin vaan sanoa, että sä tiedät, että jos sulla on jotain tarvetta tai niinku halua, esimerkiksi siis puhua tai ihan mitä tahansa, niin me ollaan kaikki sun käytettävissä. Että sanot vaan, jos tarvit jotain, siis mitä haluat. Joo, näin on. Tää likkavia jalat suusta, niin kuin täällä Söderskogissa sanotaan. Ja mielenkiintoiseksi tämän Majakkamäen tai Slotfordin kartanonlinnan mailla sijaitsevan täysin toimivan majakan tekee se, että lähimpään rantaan on täältä matkaa lähes 30 kilometriä ja se lähin rantakin on matalan Grevträskjärven ranta, sillä merelle, missä majakoita nyt yleensä näkee, on Söderskogista noin 60 kilometriä. No juu, se rakennettiin jo 20-luvulla, siis 1920-luvulla kartanon silloisen omistajan Fjalle Fogelströmin piirustusten ja toiveiden mukaan. Kyllä, kyllä. Ja kuten näkyy, majakka on edelleen täysin toimintakunnossa. On, joo. Juu, mun isoisän isä meinasi, että hän helvetti soikkoon muuttaa tänne asumaan. Tänne majakkaan? Absoluut, absoluut. Täällähän on kaikki mukavuudet ja mahtavat näköalat yli 40 metrin korkeudesta. Tsekka liittää. Mutta Fjalle tai tämä mun isoisän isä huomasi vasta täällä ylhäällä, että hänellä on kauhean korkean paikan kammoa. Lelittä skakis deroppe. Että se muutto jäi sitten siihen. Ja tämä majakka tänne omiin oloihinsa.
Mutta täällä oli helkkarin kiva leikkiä kaikkia skoijia, leikkejä, olimerirosvoleikkiä, mistä kamelikusee leikkiä. No niin. Kenen kikkeli on kipeä leikkiä, kaikkea täällä on duunattu. Varmasti joo. Et mulle tää on vieläkin kuin paratiisi. Täällä on jopa näitä fjompa tai fjosa lehtiä. Tittali, että joo, et voi tumputtaa. Kyllä, kyllä. Mä en ole ikinä edes ollut kettujahis, enkä muuten hevosen selässä, en ainakaan näin iso hevosen. Tää on eka kerta. Okei, me tänään jaagataan kylläkin jänistä. Joo, liten skillnad där. Pitää vaan toivoa, että meillä on Pelle Pupujussi repussa, kun tullaan takas. Olof voi Munapetterin kanssa lähteä liikkeelle. Joo, ratsastatte ihan tontin rajoja pitkin. Sitä aina reunaa, vaan seuraatte. Ja jos lähtee edestä joku jänis, niin sit on satulassa se sumutorvi. Joo, nyt tyyttärinen liitte on, et painat nappia, niin sit kuuluu kova ääni. Et me tiedetään, ollaan valppaina. Itse sharp tähän. Sä voit kokeilla se sumutorvi tai se soundi, kun se on helvetin äänekin. Perkele, kun hevonenkin pelästi. Siis kauhean paha haju täällä. Onks täällä asunut kukaan ikinä? No ei oikeastaan. Mä luulen, että se on tää piimemaali tai kalkkilitku, millä nää majakan seinät on maalattu. Siis kuule, tälläks mun on tarkoitus täräyttää tai ampua, jos joku jänis tulee tuohon kalliolle puikuilleen vai? Josta sanoi, ettei sillä mene kauan, mutta jos nyt sillä välin, kun se on skeidalla sattuu joku jänöjussi loikkimaan, niin ei muuta kuin täräytät vaan niin perkeleesti. Siis mä oon kerran ollut mukana metsästysreissulla, kun yksi Pasi halusi ehdottomasti, että mä osallistun kaikkiin sen tekemisiin. Ja se puolestaan tahtoi niin kuin mun elämään. Kaikkiin arkipäivän askariin ja niin edelleen. Mikä siihen asti oli ihan okei. Ennen kuin se halusi pyykkipäivänä, niin pukea päällensä mun alusvaatteet. Ja sen jälkeen vielä testata pikkuhoususuojia ja sit kuukautissuojia. Ja lopuksi työnsi vielä tamponi takapuoleensa, että se suhde loppui sit siihen, mikä oli ikävää, koska siitä olisi voinut kehittyä ihan toimiva parisuhde. Ja Kortsu hei, tai Kurtsu, mä todellakin arvostasin sitä kyytiä kylille. Eli onks tästä 15 kilsaa kikkilää? No juu, suunnilleen sen verran ja ihan tavallista hiekkatietä ja vielä pimeätä. Joo. Et olis parempi, jos Munapetteri vaikka kuskais sut skootterilla kikkilään, kun ei se yleensä oo käynyt käsiksi. Kuka perkelee Munapetteri? Tarkoitatko tota sunkkaa vai? Ei, kun se on eri kaveri. Onks toi myös niinku meikäläisiä vai? Niinku teikäläisiä? Niin. On joo. Tosi kuuma kaveri vielä, niin kuin oikein kuuma Kalle. Kattos, Piru. Paita on ihan okei, jos muuten on meikäläisen makuun. Mitä te täällä taas juonitte keskenään? Mä kävin tarjolta hakemassa perkele tämän haulikon pois, kun tää on jo niin ruosteessa, että tää on jopa vaarallinen, eikä tarjolla ole edes aseenkantolupa. Ai jaa, no minkäslainen haulikko sulla itselläs on? Haulikko? Niin. Mulla va. Niin, kai sillä on joku pyssy on piilossa, kun kerran jahtaa täällä jotain. No en mä nyt täällä mitään jahtaa. No voitaisko me kuvitella kuule, että me valennettais toi sun paarita? Vaikka ihan keltaiseksi. Se olisi hyvä kyllä. Joo. Mitä perkele? Yhdellä Lassella on vaaleanpunainen paarita, siis ihan pinkki ja samanväriset nahkahaalarit, kun se käy Glubbenilla esittelemässä omaa asettaan. Missä vitun Glubbenilla? Eikä Ollikaan saanut saalista. Kuulemma putos vaan hevosen selästä ja satutti itse. Kyllä ja vielä aika pahasti. Pummajala satutti. Nyt tarvittais puhdutusaine pari kolme pulloa vähintään. Niin, eli nyt lopetat sunkkasen homostelun ja kaivat kuvetta. Että saadaan kulliolli kondikseen. Kumpi jalka nyt on kipeä? Mä ajattelin, että tuot kartanon terassilta varattais pöytä, kun siellä on oma boolimalja joka pöydässä. Joo, mutta onneksi terassilla tarjoillaan vain ja ainoastaan kutsu. Vierailija teitä ei sinne ole kutsuttu. Ja sut on vai? Tää helvetissä on. Vittu tää on epistä. Saat sunkka riistoporvari ja kapitalisti ja no, täällä niin, vaan hinttapuli veivaat poikaystäväs kanssa. Niin kuin mummo aina sanoi, kun Silari Ukke veti handuun ullakon portaalla.
yhden buumanin bussen kanssa. Et mä voin antaa sulle sen bussen numero, jos ei täältä löydy mieluista miesseuraa. Vaikka tuntuu kyllä löytyä. Siis arska, hei, josta on jo varannut koko porukalle pöydän tuolta terassilta. Hä? Se voi kiusaa sua, kun sua on niin helppo kiusaa. Näin on. Mä olen aina sanonut, että elämässä pitää voida luottaa hyvin ystäviin. Kiitos. Tai elämä ei ole enää elämisen arvosta. Mä oon samaa mieltä. Mä vaan testasin ton sunka sietokyky. Okei, mä toivotan teidät kaikki tietysti tervetulleiksi tänne tilaisuuteen. Kippis, cool. Ja sama toivon, että Olli tai Olof taluttaisi nyt ekaksen hevosen pois verannalta. No, mä voin tulla mukaan täällä, jos sä haluut. Meillä on Munapeterin kanssa ja meidän omat juhlat just alkamassa. Ei, kun Olli tulee tänne takaisin. Aha. Siis eiks tulekin, kun täällähän alkaa disko heti aterian jälkeen, että ei pidä ahmia liikaa näitä herkkuja. Joo. Tai mä voin heti soittaa eka levyn. Tää on Jerry Rafferty. Olo ottanut heitä Night Owl. Et nyt ei muuta kuin Bon Appetit. Ai siis, miten niinku takapäin ratsastetaan? Ja vielä ilman satulaa. Kuule, kyllä. Ei, ja vaikka kokonaan ilman hevosta, jos se siitä on kiinni. Ei saa. Mä kun piiskaan sut, Polli, sellaiseen lentolaukkaan, että se suorastaan hirnut himosta, niin otat sä mut mukaan Helsinkiin. Asut sä yksin? En, kun muijan kanssa. Se on Marsu mun elämäni ainoa ilo. Tää Margit. Meillä on hopeahääpäivä nyt marraskuussa. Kokeile vaikka arskaa, kun se on poikamies ja vielä aika suosittu estraaditaiteilija. No hitto, kun se usutti sun kimppuun. Ja Kurtso sanoi, että se tappaa mut, jos mä edes vilkasin sitä sunkkua. Perkele. Ai niillä on joku peli käynnissä vai? No niinhän ne sanoi, että vain nopeet elävät. Tai the winner takes it all. Kerroks mä sen, että Jannika lupasi tuoda sen tavarat takas himaan? Etto sitten. No, kaikki sen meikit. Mä kyllä sanoin sille, että mä oon ollut aika vihainen. Ihan niin kuin Karulakin, että vähän pitäisi miettiä mitä sanoa tai huutaa. Se on kyllä ihan totta.